Tervetuloa kaikki yhteen. Tässä videossa emme puhu vain suomen kielestä. Me autamme sinua vaikeimman ongelmasi kanssa, puhumisen suomeksi. Ja videon lopussa katsot peiliin ja sanot, kyllä, nyt minä voin puhua suomea. Nyt minä ymmärrän, joten kuuntele loppuun asti. Anna minun kysyä sinulta jotain. Kuinka monta tuntia olet jo viettänyt Suomen oppimisvideoiden parissa? Kuinka monta kielioppisääntöä olet oppinut? Kuinka monta tuntia olet kuunnellut hiljaa? Mutta kun on aika puhua, huulesi jäätyvät. Kielesi vapisee, äänesi katoaa, pääsi tyhjenee. Ei siksi, että olet tyhmä. Ei siksi, että suomesi on huono, vaan siksi, että suusi on harjoittelematon. Tämä on totuus, jota kukaan ei ole kertonut. Et opi liikuttamaan suutasi kuten suomalainen puhuja. Sinä luet, katsot, kuuntelet, mutta et harjoita puhelihaksia. Siksi mikään ei muutu. Siksi jäät jumiin. Siksi itseluottamuksesi kuolee, kun avaat suun. Suomi ei ole vain päässä. Se on huulissa, kielessä, leuassa, äänessäsi. Ja kunnes harjoittelet tätä, tunnet aina, että jotain puuttuu. Mutta tänään se loppuu, koska tämä video on erilainen. Tämä ei ole tylsä kielioppitunti. Ei listaa lauseita. Ei tubettajaa, joka sanoo, toista perässäni. Tämä on matka. Me rikomme pelkosi. Me herätämme suusi. Me rakennamme todellista sujuvuutta Suomessa nollasta lähtien. Ja ei, sinun ei tarvitse olla täydellinen. Sinun ei tarvitse ääntää ilman korostusta. Sinun ei tarvitse kalliita kursseja. Tarvitset vain 5 minuuttia päivässä. Oikean menetelmän ja rohkeuden kuulostaa aloittelijalta, jotta sinusta tulee sujuva. Tämä on se video, jonka olisin halunnut vuosia sitten. Tämä on totuus, jota Suomen opettajasi ei kertonut. Ja tämä on hetki, jolloin lopetat vain suomen opiskelun ja alat puhua sitä kuin ensimmäistä kieltäsi. Aloitetaan siis. Luku 1. Järkyttävä totuus. Huulet eivät tiedä, miten liikkua kuten suomalaisella puhujalla. Lue se uudelleen. Se ei ole kielioppisi. Se ei ole sanavarastosi. Se on suusi. Olet harjoittanut päätäsi, mutta et suutasi. Siksi kuulostat puhuessa hitaalta, epävarmalta tai epäluonnolliselta, koska suomi on fyysinen kieli. Siinä on rytmi, muoto, ääni. Ei ole vain mitä sanot, vaan miten suusi tekee sanat. Kuvittele, että luet 100 kirjaa punnerruksista. Sinä tunnet tekniikan. Osaat selittää sen. Mutta et koskaan tee yhtään. Sitten yrität. Kaadut, koska lihakset ovat heikot. Juuri tämä tapahtuu, kun puhut suomea. Sinä tunnet sanat, mutta suusi ei ole harjoiteltu olemaan nopea ja sujuva.
Kielesi, huulesi, leukasi ovat laiskoja. Ne ovat tottuneet äidinkieleesi. Ne eivät tunne suomen rytmiä, painetta, ääntä. Ja kun suusi ei ole harjoiteltu, mikään tunti tai kirja ei auta. Sinä olet aina jumissa, kun puhut. Siksi sanot, minä ymmärrän kaiken, mutta en voi puhua. Koska sinulta puuttuu se yksi asia, josta kukaan ei puhu. Puhuminen ei ole vain päässä, se on myös lihastyötä. Äidinkielessäsi olet toistanut jokaisen äänen tuhansia kertoja. Siksi olet nopea ja varma siellä. Mutta Suomessa et ole koskaan harjoittanut suutasi. Pehmeät äänteet, hiljaiset kirjaimet, yhdistelmät, sävelkorkeudet, sinä ohitat ne, mutiset ne, tunnet olosi oudoksi, näin kielesi rikkoutuu. Ja se tuhoaa itseluottamuksesi. Mutta on hyviä uutisia. Voit muuttaa tämän, voit harjoittaa suutasi. Voit rakentaa puhelihakset kuin kuntosalilla. Ja paras asia, et tarvitse tunteja, et tarvitse täydellisyyttä. Sinun ei tarvitse kuulostaa äidinkieliseltä. Tarvitset vain oikeaa harjoitusta, keskittymistä ja toistoa. Luku 2. Päivittäinen 5 minuutin harjoitus. Jos teet mitä näytän, vain 5 minuuttia päivässä 30 päivän ajan suomesi kuulostaa erilaiselta. Ei vain päässä, vaan suussa, keskustelussa, elämässä. Me harjoitamme nyt suutasi kuin lihasta, ei kuin muistia. 5 minuuttia ei ole vähän. Kyse ei ole ajasta, vaan tavasta harjoitella. Tavoitteesi ei ole olla heti sujuva. Tavoitteesi on rakentaa pieniä tapoja, jotka ohjelmoivat suusi uudelleen. Et tarvitse 5 tuntia. Tarvitset 5 minuuttia päivittäistä toistoa. Lukeminen on tietoa. Puhuminen on liikettä. Liike tarvitsee lihasmuistin. Tässä on suunnitelma. Vaihe 1. Suun lämmittely. 1 minuutti. Tee huulipyöräytyksiä, venytä kieltäsi, avaa ja sulje leukaa, venytä hymyäsi. Tämä poistaa jännityksen ja tekee suomestasi pehmeämpää. Vaihe 2. Peilitekniikka. 1 minuutti. Seiso peilin edessä. Katso itseäsi silmiin. Sano yksinkertainen lause, kuten: minä opin puhumaan suomea. Toista se 5 kertaa, joka kerta vähän nopeammin. Katso itseäsi, kuuntele itseäsi. Tämä rakentaa selkeyttä ja varmuutta. Vaihe 3. Toista heti 2 minuuttia. Kuuntele lyhyt lause ja sano se heti. Jäljitä tempo, rytmi, ääni ja tunne. Toista myös virheillä. Tämä harjoittaa reaktiota, rytmiä ja korvaa. Näin vauvat oppivat. He kuuntelevat, kopioivat, toistavat. Vaihe 4. Sujuvuussilmukka. 1 minuutti. Ota lause kuten:
Minä parannan suomeni. Sano se hitaasti, normaalisti, nopeasti, toista 3 kierrosta. Tee päivittäin 3-5 lausetta. Näin suusi tottuu. Kesto yhteensä 5 minuuttia. Vaikutus koko elämää muuttava. Monet opiskelevat vain kielioppia ja sanoja, mutta eivät harjoita suutaan. Siksi he jäävät kiinni. Mutta et sinä. Nyt sinulla on järjestelmä. Oma pieni Suomi-kuntosali huoneessasi. Et tarvitse ketään. Tarvitset vain äänesi, keskittymisesi ja 5 minuuttia. Kun suusi muuttuu sujuvaksi, suomesi seuraa. Luku 3. Puhu kuin äidinkielen puhuja. Monet eivät kuulosta sujuvilta, vaikka heidän kielioppinsa on täydellinen. He puhuvat kuin robotit. Yksi sana kerrallaan katkonaisesti. Mutta äidinkielen puhujat puhuvat ryhmissä, virrassa kuin musiikissa. Tätä kutsumme ääniryhmiksi, sanayhdistelmiksi, puheen rytmiksi. Kun puhut näin, kuulostat sujuvalta, vaikka teet pieniä virheitä. Monet sanovat, minä menen kauppaan. Mutta äidinkielen puhuja sanoo, mä meen kauppaan. Sanat yhdistyvät, tavut sulautuvat. Se kuulostaa kuin melodia. Näin sinun täytyy puhua. Älä enää ajattele, minkä sanan sanon. Ala ajatella, miten sanon sen virrassa. Ota 3-6 sanaa ja sano ne ilman taukoa. Esimerkki, mitä teet? Monet sanovat, mitä teet? Liian hitaasti. Äidinkielen puhuja sanoo, mitä teet? Nopea, pehmeä, luonnollinen. Toinen esimerkki, oletko syönyt? Äidinkielen puhuja sanoo, oltko syönyt? Kuulostaa yhdeltä sanalta, myös en tiedä. Äidinkielen puhuja sanoo, en tiedä. Ei täydellistä kielioppia, mutta täydellistä sujuvuutta. Koska sujuva ei tarkoita täydellinen, se tarkoittaa luonnollinen ja varma. Aksentisi ei ole tärkeä. Sinun täytyy vain puhua virrassa. Jos puhut katkonaisesti, ihmiset huomaavat sen. Mutta jos kuulostat sujuvalta, vaikka pienellä aksentilla, ihmiset sanovat, vau, sinun suomesi on todella hyvä. Tämä on puhevirran voima. Nyt annan sinulle päivittäisen harjoituksen, joka muuttaa rytmisi. Vaihe 1. Valitse 3 ääniryhmää päivässä. Ota 3 yksinkertaista yhdistelmää, joita ihmiset käyttävät arjessa. Esimerkkejä. Minä menen nyt. Haluatko nähdä sen? Kerro minulle. Kirjoita ne paperille. Vaihe 2. Sano ne kuin laulu. Älä sano niitä yksittäisinä sanoina. Sano ne kuin pieni melodia. Esimerkiksi, kerro minulle, kerro minulle, kerro minulle. Toista 10 kertaa kuin räppi. Miksi? Rytmi luo muistin. Suusi tottuu virtaan. Pian siitä tulee tapa. Vaihe 3. Rakenna omia lauseita ryhmän kanssa. Esimerkki. Minä menen nyt. Sinun lauseesi. Minä menen nyt. Nähdään myöhemmin.
Sano lause yhtenä kokonaisuutena. Toista 5 kertaa. Sitten ota seuraava ryhmä. Vaihe 4. Nauhoita äänesi joka päivä. Tämä on pakko. Käytä puhelintasi. Sano 3 ryhmää. Rakenna 3 lyhyttä lausetta. Nauhoita ne. Kuuntele ne. Huomaat tempon, luonnollisuuden, varmuuden. Ensimmäisenä päivänä se kuulostaa oudolta. 3. päivänä huomaat eron. 7. päivänä olet uusi puhuja. Vaihe 5. Harjoittele musiikin kanssa. Laita hiljaista musiikkia. Sano ryhmäsi tahdissa. Tämä harjoittaa hengitystä, rytmiä ja virtaa. Suomi ei ole hiljaisuuden kieli. Se on äänen virran kieli. Anna siis äänesi virrata kuin musiikki. Tässä on 5 salaista lausetta, joita sujuvat puhujat käyttävät. Mitä ajattelet? Anna minun auttaa sinua. Anna minulle minuutti. Minun täytyy lähteä. Haluan tehdä sen. Harjoittele näitä lauseita joka päivä. Tunnista musiikki. Toista ne kunnes ne virtaavat. Älä yritä kuulostaa toiselta ihmiseltä. Älä teeskennellä aksenttia. Älä pakota mitään. Tunne vain virta. Sekoita äänteet. Tee niistä oma äänesi. Tavoitteesi ei ole kuulostaa täydelliseltä. Tavoitteesi on kuulostaa selkeältä, sujuvalta ja varmalta. Et ole täällä vain oppimassa sanoja. Olet täällä luomassa ääntä, joka virtaa, liikkuu ja jolla on voimaa. Ääniryhmät ovat sujuvan puhumisen sydän. Kun hallitset ne, et enää kuulosta robotilta. Todellinen sujuvuus ei tule isoista sanoista. Se tulee pienistä sanoista, jotka sanotaan rytmissä. Valitse siis joka päivä 3 ryhmää. Laula ne kuin laulu. Rakenna niistä lauseita. Nauhoita itsesi. Tunnista muutos. Luku 4. Harjoita aivosi ja suusi yhdessä. Tässä on yksinkertainen, mutta kipeä totuus. Useimmat Suomen oppijat harjoittavat vain yhtä puolta suuta. He yrittävät lausua, he toistavat, he haluavat kuulostaa sujuvilta, mutta päässä on melua, pelkoa, epäilyksiä. Siksi he jäätyvät, kun pitäisi puhua. Suusi ei voi sanoa, mitä aivosi eivät usko. Voit opetella 1000 lausetta ulkoa. Voit toistaa fraaseja tuntikausia. Mutta jos pääsi ajattelee, entä jos kuulostan tyhmältä? Entä jos sanon väärin? Entä jos he nauravat? Silloin äänesi katkeaa. Sujuvuutesi kuolee ennen kuin se alkaa. Siksi näytän sinulle täällä, miten harjoitat aivosi ja suusi yhdessä. Näin puheesi on luonnollista, varmaa ja ilman pelkoa. Ajattele aivojasi kuin lentäjää ja suutasi kuin lentokonetta. Jos lentäjä on hermostunut, kone ei lennä rauhassa.
Juuri näin tapahtuu, kun harjoitat vain suuta, mutta et päätä. Miten ratkaistaan? Menemme askel askeleelta. Ohjelmoimme uudelleen ajatukset, tunteet, muistin ja luottamuksen. Vaihe 1. Puhu tunteella, ei vain tarkkuudella. Monet tekevät virheen, että ajattelevat vain oikeellisuutta. He kysyvät, onko kielioppini oikein? Onko aikamuoto oikea? Mutta ihmiset eivät muista kielioppiasi. He muistavat energiasi, äänesi, tunteesi. Suomi ei ole koneen kieli. Se ei ole koodi. Se on elävä ääni tunteella. Siksi sinun täytyy harjoittaa aivojasi tuntemaan lause, ei vain sanomaan. Älä sano. Olen iloinen olla täällä kuin robottikirjasta. Sano se tunteella. Olen iloinen olla täällä. Hymyile, tunne se, tee siitä oma lauseesi. Harjoita aivojasi tuntemaan merkitys, ei vain sanat. Sano se nyt ääneen. Suomi ei ole vain sanoja. Suomi on tunne äänessä. Vaihe 2. Puhu kuin näyttelijä, älä kuin oppilas. Tämä on yksi vahvimmista tekniikoista nopeaan edistykseen. Älä harjoittele kuin oppilas. Harjoittele kuin näyttelijä roolia varten. Ota lyhyt lause. Olen siellä 5 minuutin päästä. En voi uskoa tätä. Tästä tulee hyvä päivä. Sano se 3 tunteella. Ilo, viha, hermostuneisuus. Kuuntele, miten äänesi muuttuu. Katso, miten kehosi liikkuu. Tunne, miten itseluottamuksesi kasvaa. Miksi? Kun näyttelet, aivosi unohtavat pelon. Et enää ajattele virheitä. Lopetat äänesi arvostelun. Sinusta tulee lause. Tunnet energiaa. Tunnet itsesi eläväksi puhuessa. Tämä on todellista sujuvuutta. Tunteet, ei pelko. Älä enää ole ujo oppilas. Ole puhuja ilmaisulla. Vaihe 3. Rakenna oikoteitä päähän. Automaattinen sujuvuus. Aivosi rakastavat oikoteitä. Ne eivät halua aina kääntää. Mutta monet oppijat tekevät näin. He ajattelevat omalla kielellään, kääntävät suomeksi, haluavat puhua, menevät paniikkiin ja unohtavat kaiken. Tämä on hitain tie. Sen sijaan harjoitamme automaattisia reaktioita. Miten? Se tarkoittaa järjestelmällä. Yhdistä suomen äänet heti kuviin tai tunteisiin, ei äidin kieleesi. Esimerkki. Tavataan pian. Aivosi ymmärtävät heti. Ystävällinen kutsu. Ei käännöstä. Esimerkki. Minulla on kova nälkä. Aivosi ymmärtävät heti. Aika syödä. Näin suomi on luonnollista, nopeaa, ilman ylimääräistä ajattelua. Harjoittele tätä korteilla, muistilapuilla, videoskenaarioilla. Kirjoita todellinen merkitys lauseen viereen. Et opi sanoja, rakennat laukaisimia sujuvuudelle. Vaihe 4. Yhdistä tunne, ääni
ja liike. Haluatko tehdä yhteyden pään ja suun välillä vahvaksi? Käytä koko kehoasi. Nouse ylös. Liikuta käsiäsi. Vaihda asentoasi. Katso peiliin. Puhu tunteella. Anna käsiesi näyttää lause. Miksi? Kun liikutat kehoa, aivosi muistavat paremmin. Äänesi vahvistuu. Kielesi selkiytyy. Luottamuksesi kasvaa. Et harjoita vain puhumista. Harjoitat läsnäoloa. Vaihe 5. Päivittäinen 5 minuutin harjoitus. Tee joka päivä näin. 1 minuutti. Sano 3 lausetta vahvalla tunteella. 1 minuutti. Näyttele ne kuin kohtaukset. 1 minuutti. Toista ne kävellessä liikkeen kanssa. 1 minuutti. Peiliharjoitus voimalla. 1 minuutti. Nauhoita ja kuuntele. Huomaa energia. Tämä ei ole kielioppiharjoitus. Tämä on oikea harjoitus päälle ja suulle. Jos et harjoita molempia, tunnet itsesi kuin näyttelijäksi maskin kanssa. Mutta jos yhdistät tunteen, rytmin, äänen, ajatukset ja läsnäolon, et vain puhu suomea. Sinusta tulee Suomen puhuja. Se on ero. Ja maailma huomaa sen. Kyse ei ole vain sanoista. Kyse on identiteetistä. Kyse on siitä, että omistat äänesi. Kyse on siitä, että puhut ylpeänä myös virheillä. Koska todellinen sujuvuus on vapaus. Älä siis harjoita vain suutasi. Harjoita asennettasi. Harjoita rohkeutta. Harjoita energiaa. Harjoita tunteitasi Suomessa. Sano se kanssani. Minä puhun tunteella. Minä puhun totuudella. Minä puhun voimalla, koska suomi ei ole kouluaine. Se on minun uusi ääneni. Luku 5. Toista, mutta viisaasti. Jos toistat väärin, jäät jumiin. Jos toistat oikein, sinusta tulee sujuva koko elämäksi. Toisto ei ole papukaijan työtä. Oikea toisto on strategia. Se on salainen ase hyvillä puhujilla, näyttelijöillä, johtajilla ja sujuvilla oppijoilla. Annan sinulle koko järjestelmän, miten toistaa oikein. Olitpa aloittelija tai edistynyt, se muuttaa puheesi. Mitä monet tekevät? He ottavat lauseen kuten, minä menen kauppaan. Sitten he toistavat. Minä menen kauppaan. Minä menen kauppaan tasaisesti, ilman energiaa, ilman edistystä. Mitä tapahtuu? Suu väsyy, pää kyllästyy, itseluottamus laskee. Heidän suomensa ei parane. Toisto ei ole määrästä, vaan laadusta. Miksi toistamme? Ei ulkoa oppimiseen. Me toistamme, jotta rakennamme lihasmuistin suuhun. Harjoitamme reaktion nopeutta. Treenaamme ääntä. Vahvistamme tunnetta ja virtaa. Luomme varmuutta paineessa. Toisto ei ole saman lauseen sanomista samalla tavalla, vaan paremmin joka kerta. Tässä on 5 vaiheen järjestelmä. Vaihe 1, hidas toisto.
Ota yksi lause, esimerkiksi en tiedä mitä sanoa. Sano se hyvin hitaasti. Huomioi jokainen äänne. Toista 3 kertaa. Näin harjoitat kielen ja huulten liikettä. Vaihe 2. Virran toisto. Sano lause normaalilla rytmillä, pehmeästi yhdistettynä. Toista 5 kertaa. Näin harjoitat todellista puhenopeutta. Vaihe 3. Tunteen toisto. Sano sama lause 3 tunteella. Surullinen, vihainen, hämmentynyt. Toista 3 kertaa jokaisella tunteella. Näin harjoitat aivoja, et vain suuta. Vaihe 4. Paineen toisto. Sano lause nopeasti, mutta hallitusti. Haasta itsesi. Harjoita reaktion aikaa. Näin opit puhumaan ajattelematta kuin sujuva puhuja. Vaihe 5. Todellinen käyttö. Ota sama lause ja käytä sitä 3 tilanteessa. Esimerkiksi työhaastattelu. En tiedä mitä sanoa, mutta kiitos mahdollisuudesta. Romanttinen. Olet niin kiltti, en tiedä mitä sanoa. No nolona, se oli outoa, en tiedä mitä sanoa. Näin lauseesta tulee osa todellista ääntäsi. Harjoitus kestää 5 minuuttia. 1 minuutti vaihe 1, 1 minuutti vaihe 2, 1 minuutti vaihe 3, 1 minuutti vaihe 4, 1 minuutti vaihe 5. Vain 1 lause päivässä, mutta 5 tavalla. Näin rakennat kerroksia, sujuvuutta, muistia, liikettä, reaktiota, tunnetta, varmuutta, et vain sano lausetta. Sinä elät sen. Näin todellinen sujuvuus rakentuu. Valitse lauseita, joilla on voimaa. Esimerkkejä. Olen ylpeä, kuinka pitkälle olen tullut. Tämä on vasta alku. Minä puhun sujuvasti, mitä tahansa tapahtuu. On ok tehdä virheitä. Ei ole ok pysyä hiljaa. Suomi ei ole minun heikkouteni. Se on tulevaisuuteni. Toista nämä lauseet, koska kun sanoilla on voimaa, myös äänelläsi on voimaa. Väärä toisto on tasainen, ilman tunnetta, rakentaa robottipuhetta. Liian nopea toisto rakentaa jännitystä, ei sujuvuutta. Ilman todellista käyttöä ei ole edistystä. Ilman nauhoitusta ei ole palautetta. Vain kerran tekeminen ei tuo mestaruutta. Toisto on silta hiljaisuuden ja sujuvuuden välillä. Jokainen sujuva puhuja on toistanut lauseet satoja kertoja. Suihkussa, peilin edessä, bussissa, unessa. Et nähnyt sitä, koska toisto on näkymätöntä, mutta tulokset näkyvät. Sano se kanssani. En toista muistaakseni. Minä toistan tullakseni. Näin harjoitat suusi. Näin harjoitat pääsi. Näin tulet sujuvaksi. Ei joskus, vaan tänään. Luku 6. Viimeinen totuus. Jos et harjoittele, pysyt hiljaa. Lopeta kielioppikirjan avaaminen.
Laita tekstitykset pois. Unohda aksentti. Kuuntele. Kyse ei ole oppia enemmän. Kyse on vihdoin tehdä mitä jo tiedät. Et ole huono Suomessa. Et vain harjoittele oikein ja säännöllisesti. Et tarvitse uutta videota. Et tarvitse uutta sääntöä. Tarvitset toistoa, rytmiä, oikeaa harjoitusta. Ilman tätä jäät jumiin, hiljaiseksi, vuosiksi. Miljoonat ihmiset ymmärtävät suomea täydellisesti, katsovat videoita joka päivä, tietävät enemmän kielioppia kuin äidinkielen puhujat, mutta eivät osaa puhua. He eivät esittele itseään, he eivät näytä tunteita, he eivät jaa ideoita. Miksi? Koska he vain kuluttavat, mutta eivät harjoittele. He oppivat passiivisesti, he eivät harjoita aktiivisesti. Tulos. Hiljaisuus ikuisesti. Mene työhaastatteluun ja et sano mitään. Tapaat vieraita ja hymyilet hiljaa. Haluat näyttää sydämesi, mutta suusi jäätyy. Kaikki vain siksi, ettet ole harjoittanut suutasi. Se sattuu, koska olet fiksu, motivoitunut, haluat puhua. Mutta tapasi eivät sovi unelmiisi. On 2 tyyppiä oppijoita. Ensimmäinen passiivinen. Hän katsoo 3 tuntia YouTubea, tekee muistiinpanoja, ostaa kirjoja, harjoittelee 0. Toinen aktiivinen. Hän katsoo 10 minuuttia, valitsee 1 lauseen, toistaa sen 5 tavalla, seisoo peilin edessä, harjoittaa ääntä, suuta, rytmiä joka päivä. 1 kerää, toinen muuttaa. 1 haluaa tietoa, toinen sujuvuutta. Kumpi olet siinä? Tiedät jo kaiken tarvittavan. Tiedät, että sinun täytyy toistaa ääneen, harjoitella päivittäin, harjoittaa suuta, puhua tunteella, matkia äidinkielen puhujia, käyttää peiliä, nauhoittaa itseäsi, mennä epämukavuusalueelle, mutta et tee sitä. Miksi? Odotat lupaa. Pelkäät kuulostaa väärältä. Pelkäät, että joku nauraa. Tämä pelko maksaa sinulle tulevaisuutesi. Kuinka monta tilaisuutta olet menettänyt, koska et puhunut, työn, jonka et saanut, ystävän, jota et löytänyt, unelman, jota et seurannut, kaikki koska et harjoitellut. Et voi muuttaa menneisyyttä, mutta voit muuttaa seuraavat 30 päivää. Voit sanoa ensimmäisen lauseesi tänään. Huomenna harjoittaa suutasi. Tällä viikolla toistaa videon. Rakentaa askel askeleelta. Kuukauden lopussa tunnet äänesi. Tunnet vähemmän pelkoa. Tunnet enemmän rohkeutta. Kaikki koska harjoittelit. Vaikka se oli vaikea, vaikka kukaan ei katsonut, vaikka se oli outoa, vaikka halusit lopettaa. Sinä jäit, sinä puhut, sinä et luovuttanut. Näin sujuvuus syntyy. Sujuvuus ei ole hetki, ei tavoite, ei numero, se on päätös. Harjoitan suutani joka päivä riippumatta tunteestani. Tämä on salaisuus, ei motivaatio, ei lahjakkuus, vain harjoitus.
Sujuvuus rakentuu peilissä, olohuoneessa, myöhään yöllä, aikaisin aamulla, hiljaisissa huoneissa, näkymättömässä harjoituksessa. Mutta eräänä päivänä ihmiset kuulevat sinut ja sanovat, vau, puhut niin hyvin, niin sujuvasti. He eivät tiedä totuutta. He eivät näe 5 minuuttia toistoja, peiliharjoituksia, nauhoituksia. Vain sinä tiedät, että ansaitsit sen. Vain sinä tiedät, että rakensit sen. Jos et harjoittele, niin pysyt hiljaa. Tämä ei ole uhka. Tämä on fakta. Olet jo menettänyt tarpeeksi aikaa. Nyt on aika harjoitella. Nyt on aika puhua. Nyt on aika olla suomeksi. Sano se ääneen. En ole enää hiljaa. En enää odota. En enää pelkää virheitä. Harjoitan suutani joka päivä. Puhun suomea, mitä tahansa tapahtuu, koska tämä ääni on minun. Tämä kieli on minun. Tämä unelma on minun. Nyt otan sen. Olet nähnyt menetelmät. Tiedät järjestelmän. Mutta nyt ei ole kyse videosta. On kyse sinusta. Sinulla on 2 vaihtoehtoa. Voit sulkea ja jatkaa kuten ennen. Tai voit katsoa peiliin, nousta ylös ja sanoa, minä puhun suomea voimalla. Harjoitan suuta, päätä ja ääntä. Joka päivä minä en enää pelkää. En ole enää aloittelija. Minusta tulee sujuva, ei katsomalla, vaan puhumalla. Näin muutos alkaa. Ei joskus, nyt. Suusi on valmis, äänesi odottaa, tarinasi alkaa vasta. Älä anna pelon varastaa ääntäsi. Sinun ei tarvitse olla täydellinen. Sinun täytyy olla aito, säännöllinen, rohkea, äänekäs. Tämä on nyt sinun kielesi. Tämä on nyt sinun äänesi. Tämä on nyt sinun aikasi. Kirjoita alas. Harjoitan suutani joka päivä, mitä tahansa tapahtuu. Sano se, tarkoita sitä, elä sitä. Sujuvat puhujat eivät ole fiksuimpia. He ovat niitä, jotka eivät ole hiljaa, joten älä ole enää hiljaa. Sujuvuutesi alkaa, kun pelkosi päättyy.